Meneekö sinun kamalus tutkii toi oikea laita, niin mitä varoitukset tekee? Mennään vaan. Tai siis mä menen kuolee ja se siivaa, mutta se on nurkka. Paljon vitteistä kävellä hengissä. Mitä vähän? Pitääkö sitä laittaa kiinni? No. Se on ihan oma päätös. Jeesus on. Sun survaava reitti tippuu sit huomattavasti, kun sä menet sinne. Siellä ai, sinne aidalla. Sinisellä. Tapoin yhä. Tapoin kaksi. Kiitos. Ne ei osunut mua. Mä vaattelin. Onks sä kaikki? En mä tiedä, onks enempää. Mä etin naden sinne vielä. No ei vittu, toi oli hyvä. Mä tein semmoista zigzag-liikettä, niin ne ei osunut mua. Mä etin naden myös. Ai saatana, toi oli hyvä. Joo. Missä se ei ole? Repus. Ylhä. Puoli. Mitä? Orsin päällä istui joku. Miten vittu se ei nähny meitä? Sieltä alas. Kyllä on. Mitä? Mä oon saatu kokonaan mun skooppiin. Jes, hieno. Tää on vielä yksi. Kaks häijää tulee Rasmuksesta päin. Okei, ammunut. Toinen dead. Toivotaan, että kuoli se äijä. Mä se näkyy läpi, se makaa, joko se on kuollut. Ei, tule oikein. Levähti. Ai saatana, nyt on. Otin hitin. Se ampuu sieltä päästä. Joo. Puskee mua. Kuoli. Hyvä. Vielä. Joo. Se on tässä niinku tossa, tiedät sä liian päin. Tapoin se. Se oli ihan paikoillaan sinne. Mitä? Sano mulle. Vittu, ota vaan. Ota mä ääni. Siinä missä ne kaksi liukuporrasta yhdistetty ylös. Amma kuolee just. Tapoin yhä äijä pizzaa. Otan niitä paikassa. En mä tiedä, joku hittelee nadeen. Head. Top of the head. Joo, se ampuu näköjään. Joo, mä näin kimmokkeja tossa sun päästä. Yksi jäi. Tos on nyt päähän. Joku on tossa. Kuoli. On tää vielä yksi. Kuoli. En nähnyt siellä generikin yläpuolella ketä. Joo. Mä oon vakita. Kukas tässä on levyn takana? Onko pelaaja? Saiko dropaanista jotain? Ei oo kyllä mun sitte kuvaa! Kuka vittu mun ampuu? Jäi. Nare, mihin tuli tyyppi? Tää juoksee tässä, se takavarastosta tuli tyyppi. Tukana tässä vasemman puolella. Tässä on. Noni, se on siinä. Kato jo nyt taakse, mä ton. Joo, siellä se on. Jäi. Miten pääsi ampuu ton? Noista tikapuista vai?
Joko tikapuihin tai sitten lähdet flänkkää tonne vasemmalle. Aika lähellä kossasti ammuttiin. Täällä on P90. Mä voin lähteä flänkkää, mutta jos on se extra camperi, niin... Tai sit siellä on tuolla ihan, tota pitkällä oikealla ne kaksi äijä. Mä jolotan tästä yli. Mä lähden nyt ihan tänne vasemmalle sit. Joo. Tää on nyt vittu mä taas kuolen, mut ihan sama. Tossa joku ampuu tossa bussin läheisyydessä. Tuo keskellä on niinku edessä. Liikenneympyrä vai? Liikenneympyrä on oikea puolta eskauttuna. Okei. Sillulla. Joo, sit tuo ulkonakin menee ja tuo ammuu sinne keijalla. Tapoin se keijalla. Tuonne 100 metriä.